Moi Sara. Moi. Sä opiskelet täällä Vaasan yliopistossa. Kerro ehkä vaikka ihan alkuun, kuka sä oot ja mitä sä opiskelet täällä? Joo, mä oon Sara Alasuutari ja mä opiskelen nyt 5. vuotta viestintätieteitä. Ja mä toimin myös VYn hallituksen, eli Vaasan yliopiston ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana tällä hetkellä. Ja joo, mulla on kandiopinnot aika loppuvaiheessa ja ensi vuonna olisi tarkoitus sitten maisteriopintojen kimppuun käydä. Okei. Palataan hetkeksi ehkä siihen alkuun, että miten sä ylipäätään päädyit Vaasaan. Sä et ole Vaasasta alun perin kotoisin. Joo, eli mä oon alun perin kotoisin Rovaniemeltä, josta mä oon sitten muuttunut tonne Oulun seudulle myöhemmin. Ja sieltä tie kävi sitten Vaasaan tuossa vuonna 2018, kun mä aloin täällä opiskelemaan. Ja miksi just Vaasan yliopisto? Tämä on itse asiassa ihan hauska. Mä en ollut käynyt Vaasassa yhtä lentopalloturnausta lukuun ottamatta aikaisemmin ikinä. Ja mä siis ihan puhtaasti koulupaikka. Mua kiinnosti nimenomaan Vaasan viestintätieteiden kurssitarjonta ja tavallaan se koulutusohjelma, koska täällä on tosi monipuolinen se, että siinä on vähän sieltä täältä viestinnän alalta palasia ja niistä tehty sitten kokonaisuus. Ja sitten kun mä rupesin tutustumaan vähän tarkemmin, niin mä itse asiassa löysin Vaasan yliopiston noita videobloggaajia ja muuta niin kuin somesisältöä, mikä sitten tavallaan vahvisti sitä, että täällä on, niin kuin, vaikuttaa siltä, että on hyvä meno ja kiva yhteisöllinen tunnelma ja mukava kaupunki niin kuin nimenomaan opiskelijan näkökulmasta, niin sitten päädyin tänne hakemaan. Niin just. Miltä se tuntui se, jotenkin se aika iso käännekohta, että aloittaa samaan aikaan niin kuin opinnot, jotka tietyllä tavalla määrittää jo suuntaan, ja sitten on vielä uusi kaupunki ja uusi ympäristö, niin jännittikö sua? No ei mitenkään ihan valtavasti jännittänyt, tai ehkä enemmän semmoinen niin kuin innostus. Myös muutin silloin ensimmäistä kertaa pois mun vanhempien luota, mikä on totta kai sekin iso muutos. Mutta kyllä mä olin tosi innoissaan tulossa tänne ja totta kai varmasti siinä oli niin kuin ekoina päivänä tietty semmoinen jännitys, mutta musta tuntui, että täällä otettiin niin hyvin uudet opiskelijat vastaan ja löytyi sitten heti muutamia semmoisia niin kuin oman henkisiä tyyppejä. No minkälainen kaupunki Vaasasta on kuoriutunut just sulle? Mä tykkään Vaasasta tosi paljon. Vaasa on tosi kaunis kaupunki, Vaasa on tosi kompakti, mikä on näin opiskelijana tosi hyvä, koska täällä on etäisyydet paikasta paikkaan on tosi lyhyet, jolloin sitten näin niin kuin opiskelijana, kun kävellen ja pyörällä liikkuu hyvin paljon, niin se on ollut tosi kiva. Just kun pohjoisesta on kotoisin ja siellä välimatkat on pidemmät, niin välillä tuntuu ihan, että kun täällä kauhistellaan jotain parin kilometrin matkaa, että ennen se on ollut ihan perus. Mutta se on ollut yksi tekijä, että kaikki on jotenkin lähellä ja kaikki on siinä aika kompaktisti, niin sitten täällä kuitenkin tapahtuu paljon nimenomaan opiskelijan näkökulmasta, että täällä on tosi paljon niin kuin on tapahtumia ja on niin kuin tosi semmoinen elävä opiskelijayhteisö, mistä mä oon tykännyt ihan tosi paljon. Ja miten sitten itse opinnot, miten sä jotenkin kuvailisit, mikä siinä on sulle ollut merkittävintä täällä opiskelussa? Mä ehkä sanoisin just, että koko tämä yliopistoyhteisö ja mä oon ollut tosi vahvasti mukana järjestötoiminnassa, mistä mä oon saanut ihan hirveästi kavereita ja päässyt tekemään niin kuin merkityksellisiä juttuja ja saanut sitten tavallaan lisää syvyyttä myös niihin opintoihin siitä, että kun on päässyt, mä opiskelen viestintää, niin sitten on päässyt niitä taitoja ja oppeja käyttää myös ihan sitten konkreettisella tasolla. Ja jotenkin se, että tunteet on osa niin kuin sitä yliopistoyhteisöä, niin se on ollut tosi hienoa. Ja mistä se kumpuaa? Koska musta kaikki jotenkin, kun puhutaan Vaasan yliopistosta, niin kaikki puhuu siitä yhteisöstä. Ja kaikkihan me ajatellaan, että me ollaan osa yhteisöä, mutta onko täällä jotenkin niin kuin spesiaaliyhteisö? No mä en tiedä, onko vähän puolueellinen sanoa, mutta mun mielestä on. Että just ehkä se, mitä mä sanoin, että tänne tulee paljon porukkaa muualta. Muualta ja sitten Vaasassahan on tosi paljon, täällä on joka viides kaupunkilainen on opiskelija, mikä on ihan valtava määrä. Ja sitten just se, että meilläkin on kuitenkin suhteellisen pieni yliopisto, mikä edesauttaa sitä, että me voidaan niin kuin koko porukalla tehdä juttuja ja just ylioppilaskunta voi järjestää tapahtumia kaikille, eikä tarvitse niin kuin rajata niin tiukasti vaikka aloittain, että se semmoinen poikkitieteellisyys näkyy tosi paljon. Sitten yksi ihan konkreettinen, meillähän on kaikilla punaiset haalarit, mikä on mun mielestä tosi spesiaaleja ja tosi ihanaa, että sitten ne, niin kuin, se tavallaan sitoo myös meidän yhteisöä jotenkin yhteen. Ja tämä on jotenkin jännä tunne tulla tämmöiseen yliopistoympäristöön näin vanhemmalla iällä, kun on nähnyt elämää ja ollut tosi kauan työelämässä. Sitten tulee yhtäkkiä tänne, niin onhan semmoinen, että vau, wow, että on kyllä tosi jotenkin ainutlaatuinen jakso ihmisen elämässä. Että saa keskittyä, olla jotenkin tiedon ja uuden oppimisen äärellä ja
toivottavasti on myös tilaa tehdä virheitä ja uusia valintoja, ja, vai mitä sä oot mieltä? Joo, kyllä mä sanoisin, että samaistun tuohon tosi paljon, että en mä ainakaan edes vieläkään tiedä, että mitä mä haluan tehdä sitten, kun mä valmistun ja muuta. Mun mielestä opiskelu on aika ihanaa semmoista jotenkin, että voi niinku vähän ehkä etsiä sitä omaa urapolkua ja niinku elämän suuntaa. Ja... Hei, tähän loppuun vielä. Onko jotain semmoista, mitä sä haluaisit sanoa jollekin sellaiselle nuorelle ihmiselle, joka nyt pohtii, että uskaltaisiko harkita vaikka Vaasan yliopistoa? No mä sanoisin, että ehdottomasti, että just mitä mä puhuin tuosta yhteisöllisyydestä, mutta mä koen, että se on täällä tosi semmoinen spesiaali. Täällä se on hoidettu tosi hyvin. Meillä on tosi hyvä tutor-projekti ja tutorit on vastassa uusia opiskelijoita, mutta ei tarvi niinku turhaa jännittää. Ainakin itse muistan, että sitten lukion jälkeen mä tulin suoraan yliopistoon, sen jälkeen jotenkin jännitti se, että osaako valita sen oikean alan, niin just, että mitä sitten tekee, kun on valmistunut ja muuta, niin jotenkin se, että ei sitä kannata siinä vaiheessa vielä stressata, että lähtee opiskelemaan jotain sellaista, mikä itseä kiinnostaa ja mikä siinä vaiheessa tuntuu hyvältä. Ja ainakin meillä täällä Vaasan yliopistossa kaikki alat on aika semmoisia monipuolisia, että sun ei edes tarvitse tietää sitä yhtä ammattia, kun sä lähdet opiskelemaan, vaan sä voit sitten niin kuin opintojen edetessä vähän miettiä, että no mikä sua kiinnostaa enemmän ja sitten löytää sitä omaa polkua sieltä, että ei tarvi olla niin kuin valmis siinä vaiheessa, kun hakee kouluun. Kuulostaa hyvältä. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos. Moi kaikille ja tervetuloa seuraamaan Vaasan yliopiston hakijan päivän suoraa lähetystä. Päästään tänään ja antaumuksella sukeltamaan Vaasan yliopiston saloihin. Mitä kaikkea täällä voi opiskella ja parhaani mukaan teen kaikkeni siinä, että päästäisiin mahdollisimman iholle sitä opiskelijan arkea. Mitä ihan oikeasti käytännössä opiskeleminen Vaasan yliopistossa tarkoittaa, mitä kaikkia eri vaihtoehtoja on. Mä yritän aistia kaikki ne kysymykset, mitä te mahdollisesti mielessänne pohditte. Päästään keskustelemaan sekä opettajien että opiskelijoiden kanssa, ja meillä on myöskin paikalla muutama alumni, eli sellaisia opiskelijoita, jotka on jo ehtinyt sitten olla työelämässäkin jonkun aikaa, ja mä ajattelin, että sekin on ihan kiinnostava kulma saada, että minkälaista sitten opintojen jälkeen on siirtyä työelämään ja miten asiat lähtee menemään eteenpäin. Mun nimi on Jani Toivola, mulla on kunnia luotsata päivää eteenpäin. Mun omista opinnoista on jo aika pitkä aika, mutta mä jotenkin tuossa tähän valmistautuessa mietin sitä, että parhaimmillaan nyt tässä kohtaa elämää voi ajatella, että yhden elämän aikana ehtii elää aika monta elämää. Sitten mä rupesin oikein listaa, että mitä kaikkea mä oon tehnyt. Mä oon ollut kahvilatyöntekijä, mä oon ollut radiotoimittaja, mä oon ollut TV-juontaja, mä oon ollut näyttelijä, kansanedustaja, tanssija, kirjailija. Ja mä tavallaan väittäisin, että ne kaikki jollain tavalla lähtee siitä samasta persoonasta ja osaamisesta ja myös siitä koulutuksesta, minkä on aikanaan saanut. Ja sitten sitä voi ikään kuin hyödyntää eri suuntiin. Ja mä uskon ja toivon, että se on ehkä myös semmoinen päivän viesti, että toisaalta ollaan isojen valintojen äärellä, mutta toisaalta kannattaa edetä ehkä askel kerrallaan ja elämä kyllä sitten kuljettaa koko ajan eteenpäin ja maailma monin tavoin avautuu. Vaasan yliopistossa voi opiskella 5 eri alaa, kauppatieteitä, tekniikkaa, tietojärjestelmätiedettä, tuotantotaloutta, hallintotieteitä sekä viestintätieteitä. Ja me käydään tässä päivän mittaan aina yksi ala kerrallaan läpi ja ensimmäisenä puhutaan kauppatieteistä. Ja nyt mä käännän vähän fokusta tänne päin, nimittäin mun ei tarvitse puhua täällä yksin, vaan studiossa on onneksi mua huomattavasti viisaampia ja kokeneempia ihmisiä, kun puhutaan Vaasan yliopistosta. Tervetuloa. Opettaja meillä edustaa Susanna Kultalahti ja sitten opiskelijoita Sofia Kurki. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Ja nyt kun meillä on tässä suora lähetys, niin ehkä on ihan hyvä aloittaa siitä, että mikä on juuri tämän päivän fiilikset. Vaasassa oli semmoinen utuisen aurinkoinen aamu. Joo. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, kiitos. Niin kuin tässä aikaisemmin ihan Susannan kanssa keskusteltiin, niin ollaan jotenkin tosi innoissaan niin kuin kertomassa meidän matkasta Vaasan yliopistossa. Ja tosiaan, niin kuin sanoit, Vaasassa tuttuun tapaan aurinko paistaa, niin hyvällä fiiliksellä ollaan täällä ehdottomasti ja tärkeän aiheen äärellä ja mielellään kertomassa vähän meidän kuulumisia. Ja tosi ylpeä fiilis myöskin, että pääsee kertomaan niistä mukavista ja hyvistä asioista, mitä me täällä Vaasassa ollaan tehty ja mitkä sitten koituu myöskin meidän tulevien opiskelijoiden onneksi. Haluatko sä kertoa vaikka ensin vähän sun taustoja, että
mistä joo. tulet ja mitä täällä teet? Joo, mä työskentelen yliopiston lehtorina johtamisen akateemisessa yksikössä, eli kauppatieteistä johtaminen on se mun oma alan, ja olen täältä myöskin itse valmistunut, tehnyt täällä maisterin tutkinnon, ja siitä jäänyt sitten monen polun kautta päätynyt sitten tähän nykyiseen tehtävään. 12 vuotta on vierähtänyt jo nyt sitten työntekijänä, ja tosi paljon toimin koulutuksen ja opetuksen kehittämisen parissa. Mä vastaan meidän kandiohjelmasta ja ekan vuoden opinnoista, ja paljon tehdään töitä nimenomaan sen eteen, että saadaan myöskin opiskelijoille hyvä oppimis- ja opiskelukokemus ihan sieltä ensimmäisistä päivistä lähtien. Itse asiassa jo ennen kuin tänne tuleekaan, niin siihen on panostettu todella paljon. Mitä se kehittämistyö on? Haastattelet sä opiskelijoita tai miten te ikään kuin saatte sitä tietoa ja palautetta, että miten asiat viedä eteenpäin? Me kerätään tosi paljon kursseja palautetta. Me ollaan Vaasan yliopiston pieni toimija, meillä on todella läheiset välit opiskelijoihin. Me kuullaan paljon opiskelijoita myöskin luentojen yhteydessä ja opiskelijat tulee tutuksi. Sitten meillä on ainejärjestöjen kautta on erilaisia opiskelijaedustajia, jotka toimii sitten linkkinä niin opiskelijoiden ja henkilökunnan välillä. Ja et on virallisia kanavia ja sitten todella paljon myöskin opiskelijat uskaltaa sitten lähestyä ja kertoa niitä kohtia, jotka mietityttää ja niitä sitten viedään eteenpäin ja niihin vastataan sitten parhaamme mukaan. Ja ylipäänsä kehitetään paljon yksittäisiä kursseja, myöskin sitten kokonaisia koulutusohjelmia ja ylipäänsä kokonaan sitä niin kuin koko opiskelukokemusta. Niin justiin. Entäs sitten, Sofia, sä tosiaan nyökyttelit, kun puhuttiin opiskelijoiden äänestä ja vaikuttamisesta ja palautteen antamisesta, mutta kerro vähän kanssa sun taustoja, kuka sinä olet? Joo, mä oon tosiaan Sofia ja 24-vuotias, eli nyt aloitin sitten neljännen vuoden opinnot täällä. Tein kandivaiheessa laskentatoimen ja rahoituksen kandiohjelmaa ja nyt sitten tänä vuonna alkoi nyt syksyllä laskentatoimen maisteriohjelma. Ja mä itse tuun Espoosta, niin tää oli myös tämmönen muutto sit mulla ehkä vähän tänne pohjoisempaan päin, mutta mulla on kaupunki ollut tuttu, niin viihtynyt kyllä tosi tosi hyvin. Ja mä itse tällä hetkellä toimin tosiaan Vardantti-ryn, eli meidän kauppatieteiden ainejärjestön puheenjohtajana ja sit samalla myös laskentatoimen rahoituksen johtoryhmässä siellä opiskelijoita edustan ja sitten myös ylioppilaskunnan edustajistossa vaikutan siellä myös varapuheenjohtajana ja muutenkin aktiivisesti siis mukana toiminnassa. Täällä oli niinku kipinä lähti jo fuksivuonna, mutta nyt on siis paljon päässyt vaikuttamaan ja nautin kyllä erittäin paljon. Ja tuossa kun just kysyit, että mitkä fiilikset tänään, niin jännittyneet myös siksi, että siinä hallitushaastatteluja tänään pääsee tekemään sitten seuraavan vuoden hallitukselle. Eli tämä on tämmöistä monimuotoista duunia sitten, että pääsee vaikuttamaan tosiaan yliopiston puolella, mutta sitten myös ihan semmoisiin tehtäviin ja hetkiin, mihin ei välttämättä tässä asiassa muuten pääsisi mukaan. Niinpä, joo, tosi kiinnostavaa. Me puhuttiin tuossa vähän etukäteen, sanoit, että on ennätysmäärä, että on paljon hakijoita ja te haluatte kaikki haastatella niin kuin tarkkaan ja avoimesti niin, että myös sitten kaikki pääsee niin kuin näkemään ehdokkaita. Kyllä, just näin. Tosi tärkeää on tässä, kun meilläkin on jäseniä se 3500 about, niin että toiminta on avointa ja kuullaan ja annetaan mahdollisuus kaikille vaikuttaa. Että totta kai me tehdään sitä vaikuttamistyötä sit lähemmin yliopistossa, on sitten rehtoraatit tai dekaanit tai yleisesti vaikuttamistyötä, niin sitten kuitenkin kuunnellaan jäsenistöä ja heidän toiveita ja viedään sitä sitten eteenpäin. Niin kuin Susanna tässä sanoikin, että se on tärkeää, että on niitä edustajia sit myös siellä yliopiston puolella. Joo. Sulla on selvästi paljon vastuita, paljon tekemistä. Onko tämä vaikuttamispuoli, oliko se jotain sellaista, että sä tiesit, että sit kun sä tuut yliopistoon, sä haluat tehdä näitä asioita, vai oliko se ovi, joka avautui sitten, kun sä olit jo täällä opiskelijana, että tämmöinenkin juttu, että voisiko tämä olla mulle? Mä oon paljon tehnyt, niin kun ollut mukana just lukiossa varsinkin huomasin, että oli paljon tämmöisissä yhteiskunnallisissa asioissa vaikuttamisessa, oltiin tämmöisissä Euroopan unionin Ambassador School-hankkeessa ja oli paljon haastattelemassa just vieraita, ketä tuli poliitikkoja tai meppejä tai muuta koululle ja silleen, sillä tavalla ollut aktiivisesti mukana, mutta sitten ensimmäisenä vuonna lähdin mukaan meidän jaostotoimintaan ja sitten siitä hain hallitukseen ja ehkä nyt tänne niin kuin sit hallitusvuoden aikana jotenkin tuli ehkä se niin kuin edunvalvonnan puoli vielä, että on ollut aina, mä oon
työnnyt tosi paljon sitä vaikka tapahtumia ja näin, mutta et ehkä sitten tuli vielä se niin kun edunvalvonnan puoli ja vaikuttaminen ja semmoinen, että hei, että asioista voi oikeasti nostaa kissoja pöydälle ja keskustella asioista, niin se oli ehkä se ovi, joka sitten oikeasti avautui, että luotti niihin omiin mielipiteisiin. Niinpä. Niin se avautui kyllä täällä yliopistossa vasta. Niin ja toi on aika iso arvo, mä ajattelen sen itse opiskelun lisäksi, että voi ihan oikeasti löytää myös niinku ikään kuin uusia puolia itsestä. Toi juttu, koska hirveän helposti myös mä ajattelen, että tommoset vaikuttamista ja luottamustoivet voi syntyä ajatus, että ne on tietynlaisille tyypeille tai ne ei kuulu mulle. Niin. Tai, niin se on tosi upea lisäarvo. On, ehdottomasti. Ja mä sanon, että en mä lukiossa olisi ikinä voinut kuvitella maljaha, että en mä niinku, että kuka noita hommia tekee, että noi on niinku viisaita ja mahtavia ja näin, mutta sitten me ollaan oikeasti vaan kaikki ihan niinku normaaleja opiskelijoita, jotka on vaan löytänyt jotain paloa tällaista toimintaa kohtaan. Just. Ja ennen kuin mennään vielä varsinaisiin opintoihin, niin mä haluan vielä kysyä, kun sanoit, että sä tuut Espoosta ja se on kans varmaan semmoinen, mitä moni miettii, että mitä se sitten tarkoittaa, jos opintojen myötä vaihtaa kaupunkia. Mm. Niin se on kuitenkin kans aika iso hyppy. On uudet opinnot, mutta sitten myös koko se elinpiiri ja arki muuttuu. Niin minkälainen kokemus se on ollut sulle? Mä oon itse ollut tosi onnellinen, että mä oon täällä ja mä en itse olisi halunnutkaan jäädä sinne pääkaupunkiseudulle, koska luultavasti on fakta, että siellä on paljon työpaikkoja ja siellä tulee varmasti olemaan sitten loppuelämän tai ainakin osan loppuelämästä, niin just se, että täällä kun me tullaan tänne, niin me ei tunneta täältä ketään, mulla on muutama tuttu, niin se kaveripiiri, mitä saa, niin semmoinen yhteisöllisyys, mikä Vaasan yliopistossa on, niin on täysin korvaamaton just sen takia, että ei ole semmoisia valmiita kaveripiirejä, kenen luokse sä voisit mennä, vaan sun on pakko tutustua ja löytää niitä piirejä ja sitä kautta niin kuin integroituu tähän kaupunkiin mukaan ja se, mitä on keskustellut yleisesti opiskelijoiden kanssa, niin se on kyllä just se, minkä takia ihmiset täällä viihtyy myös, että paljonhan tänne tulee muualta. Muistan tässä samaisessa salissa istuttiin mun fuksivuon ensimmäisenä päivänä ja rehtori kysyi, että kuinka moni tulee Vaasasta, nostakaa käsi ylös, ja niitä oli siis tosi vähän, että täällä on ihmisiä, jotka tulee muualta ja sen takia se ehkä tietyllä tavalla se sopeutuminen on jopa helpompaa, koska ihmiset on kaikki samassa tilanteessa. Et mä näkisin sen vaan oikeasti positiivisen asiana sekä Vaasan, tietenkin Vaasan erittäin kaunis merikaupunki, niin se vielä plussana. Niinpä. Miten sitten opettajan näkökulmasta, ehkä vaikka lyhyesti vielä se, miten se sulle näyttäytyy vaikka se, että paljon opiskelijoita tulee eri puolilta, ihmiset vähän niin kuin aloittaa elämän ja nyt alusta, mutta uuden elämänvaiheen isosti, niin se on aika iso käännekohta. Kyllä se on, ja kun muistaa itse niitä aikoja sitten, kun lähti kotoa, että siinä oli tosi monta muutosta, että se, että asuikin yhtäkkiä omillaan, opiskelu yliopistossa on vähän sen erilaista, mitä se on lukiossa, ja joutuu olla enemmän itsenäisempi ja oma-aloitteisempi, niin kyllä me silloin ensimmäisen vuoden aikana kiinnitetään siihenkin myöskin huomiota, että kukaan ei joudu sinne syvään päätyyn, eikä niin kuin heitetä vettä ja odotetaan, että oppii uimaan. Että paljon esimerkiksi ainejärjestöt ja ylioppilaskunta järjestää toimintaa sen ympärillä, että löytyy niitä kavereita ja pääsee kiinni siihen uudenlaiseen elämään. Ja kyllä se me henkilökuntakin opettajat ottaa sen myöskin huomioon, että silloin ekan vuoden aikana ja toki sen jälkeenkin, että tilanne on monelle hyvin uusi. Et siitä me paljon puhutaan opiskelijoiden hyvinvoinnista ja mitä me voidaan niin kun kurssien aikana tai opettajina sitten tehdä sen eteen ja mitä asioita ottaa huomioon. Eli hyvin semmoinen pinnalla oleva asia kyllä, missä ei pärjätä ilman opiskelijoita ja päinvastoin, että tehdään yhdessä niin sitä just työtä. Joo. Puhutaan kauppatieteistä. Ne ehkä vielä jatketaan sun kanssa, niin en tiedä voiko näin kysyä, mutta onko liian iso kysymys, mutta mikä sun alassa on kiinnostavinta? Kiinnostavinta sanoisin, että on se, että me ei oikein tiedetä, että minne maailma on menossa tai miltä maailma näyttää 50, 20 vuoden päästä, 40 vuoden päästä. Mä itse näen, että sellainen tutkinto, joka ei vanhene ja joka antaa eväitä monennäköiselle uralle, niin kuin itsekin kerroit, niin että on tullut tehtyä kaiken näköistä, niin se varmasti tulee olemaan yhä useammin se tilanne ja ylipäänsä se ura, että tehdään vähän niin kuin monennäköistä. Ei kukaan voi tietää vielä
19-vuotiaana tarkasti, että mitä haluaa tehdä seuraavat 10 vuodet. Se on ehkä se, mikä niin kuin mut itse toi silloin aikoinaan kauppatieteiden pariin. Mm. Et mä olin vähän samassa tilanteessa, että mä oikein tiennyt, mikä mua kiinnostaisi tai mikä olisi se oma juttu. Ja silloin semmoinen tutkinto, joka antaa niitä mahdollisuuksia paljon ja avaa ovia, niin oli tosi puhutteleva ja houkutteleva. Ja on pitänyt kyllä siitä valinnasta. Me käsitellään tosi paljon ajankohtaisia ilmiöitä ja pyritään ymmärtämään sitä, että miksi maailma on sellainen kuin se on, tai kun tulee joku iso muutos, miten siihen voidaan sopeutua, oli se sitten talouden, ihmisten, ylipäänsä maailman kestävyyden, vastuullisuuden kannalta. Mm. Eli ollaan ihan kiinni niissä oikean elämän ilmiöissä ja pyritään niitä ymmärtämään ja myöskin niitä sitten niihin sopeutumaan ja niitä, niin sieltä sitten ammentamaan lisää oppia. Hyvä. Miten sä valitsit sun alan? Miten se löytyy? Mä oon nyt varmaan huono esimerkki tästä, mutta mä lukion aikana olin siis vaihdossa Jenkeissä ja sitten jotenkin siellä paljon valitsin kursseja, jossa käytiin just niin kun yhteiskunnallisia aiheita ja silloin oli presidentinvaalit tullut ja kaikkea, että oli paljon puhetta ja silloin mun sen perheen isä oli kanssa valtiotöissä. Et jotenkin oli semmoista, niin kuin hänen kanssa keskusteltiin tosi paljon näistä aiheista. Ja sitten mun isosisko opiskelee kauppiksessa myös ja näin. Niin sitten kun itse kirjoitin ylioppilaaksi, niin mulla oli suuntava, että mä haluan nyt vuodeksi reissaamaan ja näin. Mm. Mutta mä laitoin sitten kuitenkin paperit menee. Siellä oli Helsingin politiikkaa ja viestintää ja oli eri kauppiksia. Et oli vähän semmoinen, että ei sitten kuitenkaan ollut sitä omaa paikkaa vielä tiedossa, mitä haluaa tehdä, mutta onnekseni pääsin sitten Vaasaan ja sitten vuoden jälkeen aloitin täällä. Ja et se tuli vähän tälleen ehkä yhtäkkiä, mutta sitten kun nyt ajattelee niin taaksepäin, niin se on ollut tosi selkeä. Olen ollut kiinnostunut lukiossa esimerkiksi just yhteiskuntaopista ja yhteiskunnallisista asioista. Et ehkä se on kuitenkin ollut siellä, mutta ei sitä itse sitten tajunnut ja vähän sattuman kautta tuli sitten oikea päätös tai vaikka oikea valinta. Oikea niin valinta, justiin. Kyllä. No entä sitten lyhyesti, miten yliopisto-opinnot itsessään vaikka eroaa sitten lukio-opinnoista? Miten sen niin kuin opiskelutavan löytäminen, minkälainen prosessi se oli sulle? Mä luulen, että se riippuu tosi paljon siitä lukiosta, että mä oon huomannut, että lukioilla on tosi paljon eroja ja siinä, että miten opetetaan ja millä tyylillä. Mutta ensinnäkin se, että se on yliopistossa tosi paljon itseopiskelua, että se on lukiossa, jossa istut 8-4 tai 8-2 siellä tunneilla, mutta täällä on enemmän sitä valinnanvaraa, että jos ensinnäkin luentoja ei ole 8-4 usein, fuksivuonna saattaa olla vähän enemmän niin, mutta se on paljon opiskelua kirjastossa, paljon ryhmätöitä ja se on mun mielestä tosi erityylistä ja se on enemmän semmoista nimenomaan ehkä luentotyylistä, etenkin kandivaiheessa, että maisterivaiheessa pienenee vähän ryhmäkoot, niin enemmän keskustelevaa sitten, mutta on ehkä semmoista vastuuta, tietyllä itse täytyy ottaa vielä enemmän sitä vastuuta ja opiskella enemmän vielä niistä kirjoista ja dioista ja tämmöisestä, että se on vähän erityylistä kyllä, mutta ei mahdotonta. Hyvä. Mikä opettamisessa on tärkeintä tai minkälaisia asioita sä painotat? Ehkä tärkeintä opettamisessa mun mielestä on se, että ei voi enää ajatella niin, että opettaja tulee sinne salin eteen ja kaataa kaiken sen tiedon, mitä itse tietää tai ajattelee ylipäänsä, että opettaa jotakin, vaan me autetaan ymmärtämään. Me mietitään paljon yhdessä. Opiskelijat tänä päivänä on tosi tiedostavia, haastaa hyvällä tavalla myöskin opettajaa, minkä mä koen ihan hirvittäväksi rikkaudeksi. Et mä en voi lähteä vaan ajattelemaan, että nyt mä kerron jostakin asiasta muutaman tunnin ajan, vaan mun täytyy oikeasti miettiä, että mikä on se oppimiskokemus tai miten erilaiset oppijat, mitä he saa irti siitä yksittäisestä luennossa tai yksittäisestä kurssista tai miten mä autan heitä näkemään kokonaisuuksia ja hahmottamaan niin kuin isompia kysymyksiä, soveltamaan sitä opittua tietoa. Se on tosi haastavaa, mutta se on myöskin tosi antoisaa ja mielekästä. Et siinä kyllä niin kun oikeasti kokee sillä lailla, että auttaa toisia pääsemään eteenpäin ja löytämään sen paikkansa ja
paljon varsinkin ohjaustilanteissa, kun keskustellaan opiskelijoiden kanssa, niin siinä pääsee vähän sitten henkilökohtaisemminkin juttelemaan ja tulee vähän sitten tutummaksi, niin sen mä koen niin kuin mun työn parhaimmaksi puoleksi. Aika menee valitettavasti vauhdilla. Meidän pitää mennä loppua kohti, mutta ehkä lyhyesti voitaisiin vielä puhua vähän siitä tulevaisuudesta, ikään kuin ajasta opintojen jälkeen. Tässä puhuttiin jo muuttuvasta maailmasta ja muuta, niin miltä vaikka nyt ensi opettajan näkökulmasta sitten, miltä se työllistyminen tällä hetkellä näyttää tai minkälaisille aloille? No, me ollaan ensinnäkin opinnoissa hirvittävän paljon painotetaan tänä päivänä työelämäorientoituneisuutta ja työelämärelevanttiutta, eli pystyy yhdistämään työtä ja opiskelua, mutta myöskin niin, että tarjotaan erilaisia mahdollisuuksia sitten saada sitä jalkaa oven väliin jo opintojen aikana ja sitäkin myöskin eri tavoilla sitten tuetaan. Paljon meidän opiskelijat käy jo silloin opintojen aikana töissä ja se tuntuma, mikä mulla on, niin heillä on, löytyy se paikka jo silloin monesti silloin opintojen aikana ja löytyy niitä myöskin sitä omaa alaa ja omaa koulutusta vastaavia tehtäviä. Sofia varmaan osaa siitä kertoa enemmän, mitä se näyttää opiskelijan näkökulmasta, mutta se, mitä mä pystyn sanomaan meidän opinnoista ja meidän opetuksesta ja siitä meidän tutkinnoista ja koulutuksesta, mikä sinne työelämään valmistaa, niin ei sillä kyllä ainakaan häviä. Se oli aika vakuuttavaa. Mä tartun ainakin tohon. Onko sulla jo tulevaisuuden suunnitelmia tai ajatuksia siitä, että mihin sä haluaisit opintojen jälkeen lähteä? Mulla ei ihan täysin ehkä ole sitä, että musta tuntuu, että se on vähän semmoista tutkiskelua vielä, mutta selkeästi nämä kaikki pestit, mitä tässä aikaisemmin käytiin läpi, niin valmistaa varmasti semmoisen, että pääsee olemaan ihmisten kanssa tekemisissä ja kehittämään toimintaa ja vaikuttamaan jollakin saralla, että kyllä täältä hyviä valmiuksia saa sekä opintojen että vapaa-ajan ja aineistotoiminnan puitteissa. Mahtavaa. Hei, kiitos molemmille, että otitte kiireisestä arjestanne hetken aikaa tälle keskustelulle. Mä uskon, että se oli monelle tosi arvokas. Kiitos siitä. Kiitos. Ja kiitos kaikille, jotka olette siellä kuunnelleet ja seurannut meidän keskustelua. Puhuttiin äsken kauppatieteistä. Me pidetään ihan pieni tauko ja sitten seuraavaksi meillä on tietojärjestelmätieteet ja tuotantotalous. Jatketaan seuraavaksi sillä alueella ja puhutaan hyvin samanteemaisista aiheista ja näkökulmista. Eli jatketaan kohta. Kiitos.